Terve Pasi, voisitko esittää itseäsi? Jep. Joo, mä oon Suomen Pasi ja me ollaan Vihdissä Nymantarra tilalla. Mun maatilaprosessi on lähtenyt aika pitkältä parikymmentä vuotta sitten liikkeelle ja perusperiaate on ollut, että laitetaan pellot ensin kuntoon. Salaojitukset ja piiriojat ja kalkitukset. Ja nyt on sitten viimeiset vuodet, tässä 5 vuotta oikeasti yritetty panostaa siihen kasvikiertoon. Et mulla on nyt aika yksinkertainen tämä kierto. Kevät- ja syysviljaa ja sitten näitä maanparannusnurmia ja kerääjäkasvit on lähestulkoon joka paikassa mulla tavoitteena tai on laitettukin peltoon, että syysviljapellot, niin ne on sitten ilman kerääjäkasveja. Ja sitten mä huomasin tuossa 5 vuotta sitten, että tämä ilmasto muuttuu ja välillä tuntuu niin hassulta se muokkaushomma, niin sitten mä oon lähtenyt sitäkin varten rakentelemaan näitä peltoja. Et jos me saatais tää kasvukunto kuntoon ja se maan pintarakennekin jo pikkusen paremmaksi, että siinä olisi sitä eloperäistä aineesta, niin nyt mä oon sitten harjoitellut tässä viime syksynä jo vähän suorakylvöjä, tänä keväänä lähestulkoon kaikki kevätviljat suorakylvettiin. No, sinulla on käytössä Junkarin D400. Joo. Oliko siellä riittävä vannaspainotusta ja onko kiekot hyvin leikanneet maata? No joo, täällähän on aika lailla kova vannaspainatus. Ja sitten tässäkin on just hyvä esimerkki tässä lohkossa mun takana. Että tuolla ylhäällä on aika jäykkää se savi. Ja mulla periaatteessa pitää olla 2 eri painatus tässäkin alueella. Okei. Tää on niinku runsasmultaisempaa tässä alhaalla. Se menee herkemmin siihen se vannas, niin me voidaan pikkusen laskea sitä vannaspainetta. Siellä on semmonen potentiometrisäätö. Mulla oli nyt tällä keväänä ihan suoraan hydrauliikasta vaan säädin sen vannaspaineen. Mä katoin sen, mikä se siellä oli tuossa koneessa. Mulla oli periaatteessa 2 vannaspainatusta tässä näin, että vähän alempi tässä alhaalla ja tuolla ylhäällä sitten niin kuin täydet. Niin. Ja sitten mun pitää hakea se säätö niin kuin tähän säätöpyörään ja sitten tuon rungon asemaan. Et siinä oli vähän kyllä opettaa. Ja tämä on isobuskone, eikö niin? Joo, tässä on tämä Isopus TC Geo-toiminnallisuus. Pystytään tekemään sitä paikkakohtaista säätöä ja dokumentoimaan se paikkakohtainen toteutuma. Olen muutamalle lohkolle tehnyt tämän siemen- ja lannoitesäätökartan. Se on kätevä. Mulla on toi Amatron 4 tuossa yhdistelmässä. Niin siinä se viedään muistitikulla tällä hetkellä vielä. On langatonkin tiedon tai niin kuin palveluidenkin kautta oleva toiminnallisuus, mutta on vienyt sen muistitikulla sen täskin tehtävätiedoston siis sinne työkoneeseen ja ladannut sen. Aika helppo, yllättävänkin hyvin toimii siis, kun sen muutaman kerran tekee. Ja ihan semmoista perusjuttua isobussissa, eli tehdään tehtävä, ladataan se, tehdään se työ ja lähetetään se dokumentaatio takaisin sitten joko siihen muistitikkuun tai pilvipalveluun. Meikäläiset täsmäsäätökartat on vähän silleen, että metsän alustalle tai noihin varjokohtiin, jos nyt tuollakin ajattelee sitä, niin on ihan turha lyödä sinne sitä täyttä määrää lannoitetta. Hukkahan se menee, kun se on syksyllä vihreänä. Niin laitetaan vaikka puolikas annos. Säästetään siinä jonkin verran. Voidaan miettiä sitä siemenmäärän säätöä. Esimerkiksi tuohon kuppulalle tulee varmaan ensi keväänä tai ensi syksynä. Niin siihen laitetaan sitten pikkasen enemmän siementä. Tämmöisiä perusjuttuja tällä hetkellä. Mä en ole tehnyt siitä niin kuin isoa taidetta. Kevään 24 kylvöt sujui kohtuullisen hyvin. Alkuun yritettiin lähteä heti kun vaan mahdollista. Näytti, että kevät on kuiva. Näinhän siinä kävi. Viimeiset kylvöt
kyllä aika kuivaa oli. Koneessa täydet painotukset joka kohdassa. Saatiin siemen sinne 4 senttiin. Oli vielä kosteutta. Mutta kyllä nyt alkaa olla semmoinen tilanne, että nyt toivotaan vettä. 10 millin vesisade varmaan jo auttaisi tässä tilanteessa. Muuten näyttää hyvältä. Moi Pasi. Moi! Nyt pari kuukautta aika nopsasti mennyt ja 7. elokuuta ja puinti jo päällä. Voisitko kertoa lyhyesti, miten tämä kesä meni? Haasteita oli. Kylvöt saatiin ihan ok tehtyyn. Siellä loppupuolella oli kyllä jo kuivaa. Ja tässä alueella odoteltiin niitä vesisateita. Ja kyllä siinä sitten odoteltiinkin, että tämä just kiersi tässä kohtaa aika lailla ne vesisateet. Tämä alue esimerkiksi on nyt kärsi silloin alkukaudesta niin kuin siitä kuivuudesta. Et aika epätasainen tämä lohko, että tässä on ihan kohtuullista. Ja sitten kun mennään tonne johonkin muualle katsomaan, niin siellä on kyllä sitten aika harvaa se kasvusto. Mutta sitten on niin kuin alueita tuolla, missä tuli aika kivasti niitä vesikuuroja, niin siellä on niin kuin erittäin paljon paremmat satopotentiaali tälläkin hetkellä. Että uskotaan, että sieltä sitten parempi sato saadaan. Niin Pasi, ja mikä syyssuunnitelmat sinulla tällä hetkellä on? No puidaan valmiit lohkot pois ja sitten siinä sopivassa välissä pyritään sitten syysruista ja syysvehnää kylvämään osalle lohkoista. Eli on lohkoja varmaan, mitkä mä kylvän suoraan. Ja sitten on osa lohkoista semmosia, että mä pikkasen pintaa muotoilen ja muutenkin se saattaa olla, niin menee muokkauksen kerase siemen maahan, eli muokattuun sekä sitten suorakylvään. Okei. Eli hommat jatkuu. Kyllä.